Aito tuli merkitsee meille monelle paljonkin ja ennen kaikkea se luoma tunnelma ja lämpö ovat pääasioita. Teille on taas saatu uusia tuotteita. Valmiiksi laajan malliston lisäksi meillä on tullut dekotulisia, jotka edustaa kevyttulisia mallistoa. Sieltä löytyy sekä karrevaa että suoran seinän mallia ja myös erilaisia värivaihtoehtoja tuohon etupaneeleihin. Ja kevyttulisijasta kun on kysymys, niin mitä se oikeastaan tarkoittaakaan? Kevyttulija tarkoittaa sitä, että ei tarvita erillisiä välttämättä vahvistuksia rakenteisiin, koska painonsa puolesta niitä pystytään laittamaan hyvinkin sujuvasti niin kesäasuntoihin kuin omakotitaloihinkin. No, minkälaisia ominaisuuksia deko kätkee sisäänsä? No, dekohan on vuorattu mammuttivuolukivellä, eli käytännössä siinä vaiheessa se pystyy varaamaan hyvin lämpöä. Toisaalta se myös pitää sen pintalämpötilan miellyttävän alhaisena ja myös se on turvallista, koska se pinta ei tule tulikuumaksi. Eli siis tulen hiipumisen jälkeenkin lämpöä riittää vielä siis 12 tunniksi. Kyllä vain näin. Siinä vaiheessa kun tuli sammuu, niin vielä dekotulisijassa tosiaan pystyy nauttimaan siitä lämmön tuomasta tunteesta 12 tuntia, eli se on vielä seuraavana aamunakin lämmin. Se on hyvä varalämmön lähde ja toisaalta sitten myös tämän tuplakuorisen rakenteen myötä niin esimerkiksi matalaenergiataloihin ja muihin saadaan helposti myös lisälämpöä. Mikäli sitten tuo kevyttulisija ei riitä lämmönlähteeksi, niin teiltä löytyy muitakin vaihtoehtoja. Kyllä vain, Nunna-uunihan tunnetaan erityisesti varaavista tulisijoista ja meidän laajasta mallista löytyy sitten erilaisia ratkaisuja niin takoista kuin takkalevinuuneistakin. Ja tässä on tosi stylin näköinen lasipinnalla varustettu. Kyllä, näitäkin löytyy meidän mallistosta eri väreillä. Nunna-uuni Aqua Plus toimii joko osana talon vesikiertoista lämmitysjärjestelmää tai ainoastaan käyttöveden lämmittäjänä. Aqua Plus vesikiertojärjestelmä kytkettynä hybridilämmitysjärjestelmään tuottaa 65% talon energian tarpeesta.